Komea aloitus tälle komealle päivälle. Tästä fanfaarista vastasi Lahden musiikkiopiston soittajista koostettu trumpettiyhtye. Heitä johtaa trumpetisoitto-opettaja Tomi Nietula. Annetaan vielä kerran kunnon aplodit tälle juhlalliselle aloitukselle. Mun nimi on Vihtori Koskinen, olen Yle Lahden, eli tuttavallisesti näin lahelaisittain Lahden radion toimittaja ja kollegani tässä juontohommassa tänään Pölläsen Krista ja ihan Lahden tyttöjä myöskin. Ensimmäiseksi pyydetään lavalle kaupunginjohtaja Jyrki Myllyvirta. Hyvä juhlayleisö, lahtelaiset, naapurit ja muut. On todella ilo olla näin ison joukon edessä avaamassa Lahden uutta kauppatoria. Kiitos. Ei päästetä kaupunginjohtaja Jyrki Myllyvirtaa vielä poistumaan lavalta, sillä juhlallisuudet jatkuvat. Vuorossa on nauhanleikkaus. Näin saa antaa aplodeja. Virallisesti on nyt Lahden tori, uusi tori avattu. Ja seuraavaksi ohjelmistossa meillä onkin lyömäsoitin orkesteri Päijät Perkussion. Ja he esittävät meille musiikkia operasta Carmen ja vielä lisäksi Rytmin juhlaa Potpurin. Ohjaajina tänään toimivat Sami Tervonen ja Riku Heino. Tervetuloa. Thank you.
komeeta, kiitos. Elisen sota-auto on tuossa alhaalla koko ajan ja autoja menee sisään ja ulos ihan rivakkaa tahtia, että kyllä voi sanoa, että on ihan iloinen. Onkohan tämä nyt tämän Lahden toriparkkihistorian uusi ennätys? No markkinapäivänä lauantaina. Varmaan oli saman verran suurin piirtein markkinapäivä. Kuulin, että olisi 500 autoa ollut parhaimmillaan sisällä silloin. Mutta sitä on vaikea sanoa, kun sitä autoa menee sisään ulos koko ajan, montako sitä päivän aikaan käy, että se nähdään jälkeenpäin. Hän ei mitään tyhmystä kaipaa sädekehilleen. Tee se itse yritystä yltää taivaaseen. Tavallisen taapertajan hän vie työhön pellolleen. Kulje mankin savimajan, hän voi tehdä kirkokseen. Kaksi tavallista kättä Jeesus työhön lähettää. Kuinka paljon tekemättä ilman niitä täällä jää. Kaksi tavallista jalkaa hän voi ottaa jaloikseen. Niillä taivas matka alkaa joka aamu uudelleen, uudelleen. Vaikka moni tekee tikkaa toisten yli päästäkseen, jäävät mielestänsä rikkaat yksin rahoineen. Sillä kaikkein köyhimmistä Herra kansan kokoaa, heikoista ja hiljaisista valtakunnan rakentaa. Kaksi tavallista kättä Jeesus työhön lähettää. Kuinka paljon tekemättä ilman niitä täällä jää. Kaksi tavallista jalkaa hän voi ottaa jaloikseen. Niillä taivas matka alkaa joka aamu uudelleen, uudelleen. Ensimmäiset viimeisiksi jäävät hänen laskuissaan, mahtavimmat pienimmiksi joutuu taipumaan. Hän ei käske enkeleitä